Vittu se ehti heittää ekaa. Vielä. Joo. Spike down B. No 11 HP. Siellä on, just siellä. Vittu! Miks sä lataat taas sen sinne, kun meet? Mulla oli vaan yks kuti jäljellä. Niin, miks sä meet ladaten sinne? Ai vittu! Katsotko minimappia? Joo, täältä takaa tuli, mä näin. Tu mä kuolen sinne. Ihan vitun matala, jep. Nyt sä tietää, että sä oot tää. Vähän matalalla. Ai. Joko lataat aikaisemmin tai lataat paljon myöhemmin. Että toisaalta et lataa. Me hävittiin mitä? 1v4 tilanne äsken. No ainakin 1v3. Se ei johtunut vaan musta. Oho, miksi mä ostan? Jep. Vittu. Aha. Okei, vittu moro. Toi Keijo kusettaa. Tapaisin Keijo eikä randu. Mä ainoa, jolla on... Okei, okay, ne on tolki touchuillakin. Kaikki vaan me vaan pushataan ja kuollaan. Yep. Why are we doing that? Aha, se menikin tohon vaan. On siellä. Miks te menette taas? Taas 3v1 tilanne. Mä en muista päähän. No, who cares? Sulla ei ole kunnon asetta. Niinku, miksi te ootte tälleen niinku? Miksi te otatte töissään täällä? Menkää lähemmäs. What's the point of this? En mä tiedä. Tää on toka kerta melkein, kun kävi taas tolleen. Mä otin 0 damageita koko jutun, koko roundin aikana. Pitää ottaa turvallisia taisteluita. Kaikki me vaan pelataan tälleen superaggressiivisesti, me vaan kuollaan tälle. Meillä on taas joku Viper, joka ei osta mitään. Oh. Ai vittu. Se oli nopea.
Jetti on varmaan tulossa peli. Täällä on joku hymiö. Crosshair. Ol. Reissi tappanut. CLD. No, me vaan katsoa vaikka just se. Me vaan katsoa se. Ei, kun sun pitää mennä katsoa sinne ihan loppuun asti. No ei sitten. Se ei näe sinne. Ne varmaan tuu sieltä, koska keilöitä. Tulee, tulee, tulee. Mä en keskittynyt yhtään. Leikkasin sit. Niin sun pitää katsoa sinne, että tuleeko ne sieltä vai ei. Koska mitäs ne tulee sieltä, sit ne vaan ei mene tuonne sun toweriin. No, silloinhan mä joudun katsoa tän. Silloinhan ne tappaa vaan kaikki muut, jotka täällä on, niin on täällä B-siteillä. Vittu. Ammuiks etukäteen siellä sun sipiste. Onks vaan seivaa? Paljon hyvä haittaa, jos tää kuolee ja se saa opin. Sehän ei oo kattoo vaikka tätä. Tai vois mennä tähän nurkkaan ottaa ton Vandal. Se ottaa sen Vandalin hetkeksi, vaan vaihtaa. Jep. Lol. Mut ei se ainakaan saanut sitä. Jep. No sä voit myöskin ostaa tässä. No joo, mutta aika oli loppumassa. Okei, Viperi menee tonne. Ei tarvitse katsoa. Joo, Se reissi on vitus hyvä. Ei täällä ollut kuin ketään. Ei sitten. On tää sittenkin. Ottaa toi B:lle, koska mä kuulin, kun joku latas. Ottaa toi B:lle. Ne rotatoi B:lle. Ai ei rotatoikaan. Ai ne rotatoi, tuli silti B A:lle. Vittu! Jere, toi jossain edes. Missä se oppi on? En mä tiiä, oliks niillä oppii? Joo, kyllä mä sain sen.
Mitä toi feidi tekee ton reissin? Ihan vitu ihmettä apua. Ai vittu. No on mä kuolin ja niillä oppi. Mitä sä teet siellä? Mä tapoin ne tökkää. Aika hyvä feili. Aika hyvä. Joke's over. You're dead. No. Myöhäs. Juokse vaan. Se on yksi tyyppi, se näkyy jo. Hyvä, mulla oppi. Ota mun oppi. Missä sä olet? Siinä se on. Mistä sulla? Vähän jäänyt jappelua. No 3-4, miksi me sun renderataan? Niin, jep. Yleensä on hirveästi rahaa. Täällä on tää ääni. Joo. Vittu. You want to play? Let's play. Olisiko nää duelistit pushaa? Miten se ei kuollu? Voi vittu, se oli nopea. Se oli aika nopea. Se laittaa tää ulti vähän niinku aikaisemmin. Jep. Joku tulee tää oikeelta. Niin se tulee. Kuulee ovet. Niinku. Oho. Oh. Mä oot mun yläpuolella nyt. Mä en osunut mihinkään, mä osunut vaan jalkoihin. Mun näkyy silleen vähän, ne on yhtäkkiä vaan ilmestynyt mun eteen jostain. Mut ehkä mä oon sit ollut vähän oikeissa paikoissa. No joo. Tänne tuli ainakin, eikö se olikin meidän vipuskan? Never mind. Tuo, mä muin sitä, okei okay, joo, kroppaa sillä opilla. 123, mut se oli seinän läpi. Mä olisin B. Joo, vähän sieltä näyttää. Mitä vittua? Saanko mun, käytinkö mun ulti? Mä käytin ulti. Vittu, kukaan ei katso sinne mun taakse. No, sait yhden. Joo. Okei, joo, miinus 88. Niinku... What the fuck? Mä olin yksin B:llä. Mua ammuttiin selkää sieltä. Ritsins puolelta. Harvoin sun sitä pää. Jep. Mua osuttiin 3 kertaa spektreillä päähän. Nice.
Niin kuin, voiko joku tulla niin kuin vähän tasapainottavaa, ellei me mennä kaikki tänne? Mä oonko sä yksin? Mitä vittua? Ymmärrän. Joo. Miten tuolla on noin paljon rahaa? Mitäkin teidän ei osta mitään? No niin, kiitos. Ole mitään. Sä oot aina jolloin jotain. Aha. Siellä oli semmonen ylläri chamber. Aika vaarallisesti pelasit. Joo, mä halusin puukottaa sen, mun nähtiin. Jep. Sä et oikein... Joo, mä tiedän. Aikeita pelejä. Mun kuusi assisti. Saan taas näin. Miksi? Ok, mene sitten feili sinne. Mulla oli koko ajan toi. Aha. Ehkä vähän nopeampaa rotatointia. Mä oon täällä yksin. On tuo. Kato minimappia. Joo. Minne sä menet? Ei täältä päässytkään tonne. Niinku missä se on? En mä osaa tehdä karttaa. Okei, okay, tiedätkö missä mä oon? Mä kyllä näin siellä karttaan, mutta... Okei, okay, tiedätkö missä mä oon? Jos olit siellä... Towerissa. Siellä... Minne, minne niin. Mä näen Towerista? Kun mä kurkkaan tuonne puolelle. Ei. Tuolla ei niinku oo mitään overlappää, vaan niinku tuonne. Näetkö sä tää kulma, mikä mulla on? Tää on aina mitä mä näen. Ja sit sehän se kysymysmerkki, niin se on niinku tuonne Bridgen spawnin suuntaan. Niin, mä en tiedä, kumme se pääsee. Taiteelta. You want to play? Let's play. Joke's over! You're dead! Aa? Joo. Aha. Spike down A. Mikä niillä on? Last player standing. Vittu. Mä osaa pelaa tää KO. Näyttää kyllä tosi vahvalta. Mä en todellakaan kannata ottaa tota. Swiperia pitää kulmaa.
Sitten mä sanoin, että no okei, okay, mä sanoin, että saatat sen, kun se päästään tähän kulmaan, sit sä voit droppaa sen, mutta sen jälkeen mä voin ottaa sen. No toi Viperi otti sen. No se on ihan kans ihan hyvä, mut sit me varmaan mennään tälle B:lle. Noi näyttää siltä, että noi menee saalle. Eikö kyllä ne on tuossa B:lle? Onko? Tää meidän valli, mitä vittua? Ne on vitu huono valli. Aha. Jetti ghostas mut, vittu. No voi vittu! Onko vähän hitaita tää reissiä, Fade? Me oltiin jo saitilla. Tää ei kato, mistä mua ammuttiin. Taisi olla chamber. Pikee joo. Miksi tää menee täältä? En tiedä. No. No nyt se sai sen. Jos tuu tanki, light shieldit tällä. Itse asiassa on varmaan shorti. Nyt varmaan tähän kulmaan vaan. Tää kuulee. Mm, ja ton se kyllä myös näki. Tai se näkyy sen kuvassa. No se clue. Pitääkö sä heittää aluksi nyt tommosessa tunnin? Mä saan olettua tän kulmaa, eikö? Koska niillä on no, niitten Phoenixella oppirahat. Tonne portaikkoon vaan. Joo, jonnekin sinne. Otat joku tämmönen vähän leveämmän kulman, niin sitten kyllä mä otat sen jonnekin sinne. Että sä oot mahdollisimman syvälle sinne, niin mä pääsen mahdollisimman paljon eteenpäin. Joo. Ota mennä. Aika hyvä. Toi on vittu paskin valli ikinä. Ahaa. Joo, sä pitäisi jättää se... Näetkin mitä tapahtui? No, missäkään. No. Ei mulla kuin tapas se. Hyvä. Se vaan marsaloi, mut vittu mikä tsäkä. Just minä olen jo sieltä. Outo kulma täällä. Hyvin toi chamberi ampuu. Kyllä. Hei, joilla on yhtä paljon tappoja. Näköjään. Okay, toinen keijo on kuollut enemmän kuin sinä. Oh. Mennä ottaa tän. Kun me vetää toista rettiä. Oo, mun pitää heittää vaan tonne toi juttu. Down.
No ok, te vittu. 148. Sehän kuuluu, kun se käveli sieltä. Jep. Taaskin, tää on tekemässä jotain ihan omia juttuja. Joo. Niin, miksi tää on näin myöhässä? Laitetaan vitun paskoja valleja. Niinku noi vallit on semmosia valleja, että me ei päästä edes niinku sisälle saittiin. Jep. Ei varmaan alle sit. Vittu, tuolla on sit Phoenixil Odin. En kannattais mennä B:lle, eikö A:lle. Aika hyvin. Mä en ampu sen kerran. Se on meidänkin. Mitä vittua tapahtuu? Ulttaisiko se jo? En mä tiedä. Kuuliks sä sen äänen? Kuulin. What the heck? Se alkaa mun ulti vai niinku mitä tässä tapahtuu? En mä tiedä. No clue. Toi menee tonne. Mä menen kykkin B:tä, koska mä en halua tonne mihin toi vaippas menee. Ihan vitun huonoja valleja. Jätti meni alle. Ei oo kajetti on tässä. Ai mitä vittua. Ok. Hei täällä on hieno skini. Ei ollukaan. Turma tää on iskin. Se ois hieno ilmoittaa naamaa. Vähän hieno toi sen charmi, toi pöpötsä. Takan tulee. Kuuluuko se heilut sen puukko? Aika vaikeita pelejä aina täällä tilillä. Miksi täällä tulee aina vaikeita pelejä? I don't understand. Ne on supervaikeita. Joo. Alla ei ketään. Ai ei. Ainakaan sun on toi mun juttu. No voi vittu, siellä on ainakin porukkaa.
Reloading. Grenade! Reloading. Flashback. One enemy remaining. Yks. Mä en tehnyt mitään. Mä otin orvi. Mä otin oppi. Mut mä en osunut kertaakaan. Haluuks se? Joo, otellaan. Ole hyvä. Kiitos. Onhan vaikee tää oppiaine täällä puolella. Joo. Hyökkäystä. Niillä on kyllä kaikilla varmaan oppirahat. No. Joo. Varmaan chamberin loppi. 9 000. Ne voitti 6 putkea. Jep. Se oli mega voitto hyökkäyksessä. Jep. No voi vittu. Ka. Tää tätä alle. Joo, chamberi on täällä kans. Joo. You should run. Voisko joku mennä katsoa tuonne B:n puolelle? Aa, onko se plantattu? What joo joo, tää saa me plantata alle. Holy shit, no me ollaan myöhemmin kaikki myös. Missä se oli? Okei, hienoa, hienoa. Hienoa. Ai vittu, se räähtää, what the fuck? Joo, joo. Mun tuli väkirjoista pois. No, aha, me rupetaan tehdä aika monta bänkkiä. Kyllä. Tää piskee. Kenen kanssa sait sen? Fadein kanssa? Ei tarvitse heittää mitään. Ei, kun ton Viperin. Aa, okei. Okay. Aika hyvä. Joo. Joke's over. You're dead. Enää, älä mee. Just kun mä katoin pois. Vittu, tää vallit on paskoja! Miten mun kuulis oppaa tää sun paskan vallinista? Siinä on hyvä kysymys. Ai mä en osunutkaan. Miksi tää haastaa? Olette 2 veliksiä, toisella on vielä... Plantti kesken. Jep. Miksi tää haastaa? Ja nyt se hyppää vielä. Mitä tää tekee? Lainappi. Siitä ei kuulunut ollenkaan sitä, että se olisi alkanut... Kuulu. Kuuluko? Mä en kuulu ollenkaan. Mä kuulin. Oli varma. Ehkä se vaan halusi, että tää peli loppuu. Voi olla. Ihan vitu huono. 7-17 Viper. Se ei tehnyt mitään muuta kuin tappo mua. No, mä sain ihan hienon klatsin. Mitään muuta mä en oikein tehnytkään.